Terveisiä Hämeenlinnasta. Moro. Mä löysinkin Oskarin täältä näin. Ihan huippuun löytää paikallisia, sen takia me löydyttiin tälle puolelle linnaa. Täällä on paljon kuvauksellisempaa. Plus mä sain tämmösen ylämäkin edun, että mä oon vähän korkeammalla, niin mä näytän melkein vähän pidemmältä. Mutta aluevaalien takia me tavallaan Oskarin kanssa kyllä oikeasti tästä avattiin. Täällä Hämeenlinnassa on ollut aika vähän tällaista piraattimaihin nousua. Ja tämän huomattiin kyllä ehkä, kun tuossa torilla juteltiin ihmisille. Miltä se sun mielestä tuntui? Kyllä se huomaa, että siellä niin kuin... No ylipäätään piraatteja ei tunneta täällä päin. Se toiminta on jotenkin hyvin epämääräisenä ehkä nähdään. Niin. Ja... Kyllä. Toki ihan ymmärrettävää, eihän meillä on resurssit riittänyt olla tarjoilemassa kahvin joka torin kulmassa, mutta että niin kuin sen huomaa aina aika konkreettisesti tässä. Eilen Riihimäellä yksi mies oikein ilahtuneena nauroi, kun hän ymmärsi, että ketä me oltaisiin. Hän ei ollut ikinä kuullut meistä, mutta ilahtui aatteesta. Niin kuin tavallaan, että onhan se monta kertaa, että ei vaan tiedä, että mitä me vaikka edustetaan, niin on helpompi sanoa, että ei tänne. Niin, saati sitten se kansainvälinen puoli voi olla semmoinen, mikä yllättää monet, just se, että niin kyllä. Islanti ja Tsekki, että miten iso niissä vaikka on piraattitoiminta. Niin kyllä, tai että on ylipäätään edes meppejä piraatteina, niin, tai piraattimeppejä, kyllä. Joo, tää on ollut kyllä sellainen. Täällä on tosi idyllistä täällä Hämeenlinnassa. Täällä nyt kiitos sorsia ui tuossa järvellä. Ja, mä en muuten tiedä, ootko sä nähnyt, kun me ajettiin tänne yöllä, niin me nähtiin, siinä oli tuolla uimahallin takana oli semmoinen vene, missä oli semmoinen lohikäärme. Pää. En ole koskaan nähnyt. Ai, mä tänään tapasin aikaisemmin ihmisen, joka kertoi kyllä, että hän on sen siellä nähnyt aina ja että se kuulemma on tosi usein siinä. Niin ihan terkkoja vaan sille veneilijälle, että on kauhean kiinnostavaa tietää, että mikä tämä homman nimi on. Että teillä on tällaisia outoja nähtävyyksiä täällä selkeästi myös. Tai tämmöisiä paikalliset tietää juttuja. Mutta paikalliset on parhaita asiantuntijoita. Sen takia meidän pitäisi saada aluevaaleissakin niitä alueen ihmisiä myös pirateista sinne tietenkin läpitte. Piraatteja tarvitaan joka ainoaseen neuvottelupöytään, muuten meidän asiat ja agendat kyllä unohtuu tosi nopeasti. Ei se yksityisyyden suoja välttämättä kiinnosta vaikka kaikkia. Ei, eikä sitä siis ymmärretä, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Kyllä, joo. Tai ymmärretä, että kuinka avoimia voitais olla. Niin. Joo, että se on niinku hämmästyttänyt monia, että miten meillä on puolueessa kaikki aika avoimesti näkyvillä ja tiedossa. Ja jos joku tuntuu, että ei ole tiedossa, niin saa kyllä kysyäkin tietenkin, että ei ole tarkoitus pimittää mitään, mutta monille pienille yhdistyksillekin voi olla vaikka kahvikassa kuittien ylläpitäminen niin semmoinen, että niistä ei saisi kertoa. Niin, jep. Niin. Ja sitä mietin tuossa, kun tuolla torilla keskusteltiin, niin tuli vastaan keskustella ja just siitä, että miten niin kuin ehkä ajatellaan silleen, että politiikka ja poliitikot olisi jotenkin irrallaan siitä tavallisesta kansasta silleen, että ne ei kosketa tavallisia ihmisiä, että se on jollain tavalla semmoista elitististä toimintaa. Kyllä. Joo. Ja siellä on vaan ja ainoastaan ne samat tyypit koko ajan. Niin. Joo. Niin kuin se nähdään ehkä toisaalta myös silleen turvallisena vaihtoehtona. Ja jos on sellainen ihminen, joka ei ole joutunut pettyä esimerkiksi palveluihin, niin ei ole ehkä ymmärrystä, että miksi tarvitsisi esimerkiksi aluevaaleissa nyt olla aktiivinen. Nämähän koskee nimenomaan meidän palveluita. Terveydenhoitopalvelut on esimerkiksi sellainen alue, mikä nielasee nykyisellään kunnan budjetista sit suurimpia osia. Sote-palvelut on ylipäätään siis se, mihin menee eniten rahaa. Niin mä näen kyllä ihan järkevänäkin, että niitä eriytetään. Sä muuten mainitsit, että sä oot silleen niin kuin ehkä ainakin teet väitöskirjaa ja tämmöistä opiskelijaelämää on tuttua, kun mä jäin miettimään tätä eilenkin jo jotenkin, että kun opiskeluterveydenhuolto ei välttämättä tule toteutumaan nytkään kauhean hyvin, mutta että kun koulun velvoitteet jää kunnille, mutta kaikki terveydenhuolto siirtyy aluehallinnolle, että mitenhän tässä paikataan sitten tätä ristiriitaa. Niin, se on mielenkiintoista nähdä, kun tuntuu, että nyt tällä hetkelläkin ne jonottelut sinne kouluterveydenhuollon pariin on aika pitkiä ja se voi olla vähän haastavaa saada, niin miten sitten kun siihen tavallaan tulee vielä lisää häkkyröitä mukaan, niin sitten mitä se sen jälkeen toteutuu. Niin... Joo, niin. Ja että ei tule laskua kotiin, vaan Kelan nettisivuille ilmeisesti siitä terveydenhuoltopalveluista siis. Niin, että se selvyyttä varmasti tarvitaan lisää siihen ja ylipäätään itsestä tuntuu aina, että kun tehdään muutoksia palveluihin, pitäisi aina kuulla niitä ihmisiä, ketä ne muutokset koskee. Et tässäkin ne opiskelijat olisi ollut se paras asiantuntija siitä, että miten tämä tulisi järjestää ja millä tavalla siitä pitäisi informoida, että tieto vastaanotettaisiin.
Miten sulla, Oskari, on tälleen piraattina, että minkälaiset meidän arvot on sulle tärkeimpiä? Mulle itselle tärkeimpiä arvoja on toi yksilön vapaus. Sitten mulle on hyvin tärkeää myös se tavallaan, että toi yhdenvertaisuus ja sitten myös se ehdottomasti avoimuus. Avoimuuden kautta tulee myös sitten toi rehellisyys ja luottamus ihmisiin. Eli just esimerkiksi avoin päätäntävalta. Itse kun on väitöskirjatutkija, niin tietenkin avoin tiede, niin sehän ylipäätään tukee sitä, että niin kun yliopistokaan ei jää niin kun irralliseksi instituutioksi, vaan sitten, että se niin kun on oikeasti vaikuttaa joka päivä sen elämään. Ylipäätään niin kun just se avoimuus, niin sen kautta tulee se luottamus sitten ihmisiin. Joo, niin mua itse kiinnostais vielä tietää siitä, että miten piraattien arvot kohtaa sitten tämän aluevaalit, eli mitä tavalla annettavaa juuri piraateilla on sun mielestä aluevaaleihin? Joo, mun mielestä aika paljon ja tosi semmoisia tärkeitä teemoja, koska siinä puhutaan vaikka terveydenhuollosta ja mä oon tosi huolissa aina yksityisyyden suojasta. Toki mä oon nytkin jo tehnyt paljon töitä esimerkiksi sillä kentällä siihen nähden, että mitäs saada esimerkiksi sitä, että miten usein meidän henkilöllisyysturvatunnuksia kysytään joka paikassa. Ja ihan siis tämmöisiä pieniä yksityiskohtia, mitkä kuitenkin loukkaa joitakin yksityisyyttä tai että missä saattaa olla riskejä siihen väärinkäytölle. Niin mun mielestä olisi tärkeää tavallaan niin kuin ottaa heti kärkeensä. Sekä sitten ehkä tärkeimpänä, että kun perustetaan tämmöistä hallinnon mallia, että saataisiin siitä heti lähtötilanteesta lähtien avoin ja läpinäkyvä. Että se olisi mun mielestä nyt semmoinen upea mahdollisuus myös kokeilla samalla jotain sellaista. Sekä saada niin kuin myös se esille, että miten paljon se tavallaan tuottaa luotettavuutta myös siihen politiikkaan ja semmoista osallisuutta siitä, että ihmiset näkee, mitä tapahtuu ja mitä tehdään. Että voi syntyä myös kiinnostusta aidosti sekä, niin kuin, mä uskon, että sillä on niin kuin aika isot ja laajatkin vaikutukset. Mitä sä itse koet, että mikä piraattien arvo näkyisi kivasti aluevaaliteemoissa? No ehkä siihen avoimuuteen liittyy just se osallistava toiminta, eli kun tämä kuitenkin koskettaa erilaisia sairauksia ja muuta, niin juuri nämä potilaat, jotka sitten niin kohtaa näitä päivittäin sairauksia, niin juuri ne saa sitten vaikutettua suoraan siihen, mahdollisimman suoraan siihen, että minkälaisia niin kuin terveydenhuollon palveluita heille on tarjolla. Niin kuin just tuossa kun tänne käppäiltiin, niin puhuttiin just siitä, että miten niin kuin juuri se, että esimerkiksi vaikka vammaisilla on oikeasti mahdollisuus vaikuttaa siihen, että minkälaisia niin kuin minkälaista tukea ne tarvii. Niin, kyllä. Vammaispalveluthan sinänsä jää vielä kunnille, mutta että siis aiheena on todella lähellä omaa sydäntä. Ja sitten siinä niin kuin toistuu samalla tavalla kuin monissa muissakin palveluissa, että jos ne palvelut ei ole sellaisia, mihin se ihminen kykenee sitoutumaan, niin eihän se kuntoutu. Niin se tulee maksaa yhteiskunnalle vielä enemmän. Niin totta kai sen tarvii olla sen näköistä sen palvelu, että ihminen voi mennä sinne, ottaa sen vastaan ja niin kuin tavallaan sitoutua siihen ja niiden pitää olla laadukkaita. Että kilpailutuksessa tällaista ei aina käy Ei, siinä mennään siitä, että mikä on se halvin ja niin sanotusti aidan matalimmasta päästä. Niin ja sitten se on tosi lyhymäköistä. Niin on, ei se tule halvemmaksi kuitenkaan. Mutta että sitä laskua tavallaan siirretään vaan eteenpäin. Niin eikä se just, että kun ei riittävästi huomioida sitten just yksilötasolla sitä, että minkälaisia tarpeita jollain yksilöllä on. Jos niin. Sitten tavallaan lokeroidaan kaikki ihmiset, vaikka tietyn sairauden sairastajat, niin sitten samaan lokeroon niin ei pystytä tavallaan huomioida niitä yksilöllisiä eroja siinä, minkälaisia tarpeita siinä voisi sitten olla. Niin kyllä, joo, toi on tärkeää ja sen takia mä itse kyllä kannatan paljon kaikella tavalla sitä asiakasosallisuuden lisäämistä niin palveluissa suunnittelussa ihan sieltä alusta lähtien. Se tavallaan tulee sen näköiseksi, että siihen on kompaa niin päin. Tulee halvemmaksi myös tehdä heti toiminnan palautetta. Niin, kun sitten jälkikäteen korjata niitä. Joo, kyllä. Mutta sitten samaan aikaan myös tavallaan tietohallintojärjestelmien kannalta, niin en toivoisi, että me esimerkiksi saataisiin apottia koko maahan ollenkaan. Sitten tavallaan myös tällaisia kokemuksia on tullut. Ja monta kertaa, jos piraatit on neuvottelupöydässä, niin kyllä on uskon, että se ääni sieltä sitten kuuluu. Olisiko sinulla ollut vielä jotain, mitä olisit halunnut nostaa esiin? Ei minulla nyt kyllä äkkiseltä tule enää. Mä olen pumpannut tämän Oskarin nyt aivan tyhjäksi vastauksista. Mutta jos te näette täällä Hämeenlinnassa tämän näköisen jätkän kuulkaa, niin ottakaa siltä flaikku vastaan. Se on tosi kohteliaasti täällä kaikille niitä tarjonnut. On ollut tosi hauska täällä Hämeenlinnassa tavata ihmisiä. Kiitos kaikille, ketä olet täällä saanut tavata. Kiitos.